Niin siis Helsinkiin tuli Burger King. Kaikki Helsingin ja Espoo, ketkä nyt tässä lähelläkään on, niin niinku oli silleen, oh my god, uusi ravintola, oh my god. Täällä on ollut hampurilaisia ravintoloita varmaan 100. Oh my god, sillä on erilainen nimi, yeah. Kyllä mä olisin mieluummin toivonut, että joku toinen amerikkalainen ravintolayhtiö tulee, kuten mitäs nyt niin on vaikka KFC. Mä en ole ikinä käynyt KFC:ssä. Ja kyllä mä olisin mieluummin se kuin Burger King. Mitä me nyt yhtäkkiä rupesi tekemään jostain purilaisravintoloista videoa? Siis miten tulee joku yksi ravintola, kaikki menettää niinku mielensä ja kysyy, että hei, tuut sä Burger King, eikö mikä se nykyään on BK? Ja kaikesta täytyy tehdä aina lyhenne, se on niinku, mitä? Joku aina kysyy, että tuut sä BK? BK, mikä se siis oliko? Burger King, et tiedä, sit mä, joo, tiedän, tietenkin. Niin siis en mä suosi mitenkään mäkkäri tai mitään, mut siis onhan se Burger Kingikin ihan hyvä. Ja käyks kukaan enää Subwayssa? Ainakin käy, mulla on näitä ihmeen alennuskuponkeja sinne Subwayhin. Mut siis joo, lukiolaiset saa tällaiset alennuskupongit, jos on lukio. Siis mä en oikeesti äly, miten yksi pikaruokaravintola on niinku maailman räjäyttäjä. Ja kaikki on heti silleen, oh my god, uusi Burger King, yeah. Siis mä oon oikeesti varmaan saanut aika monta viestiä kavereilta, että tuut sä Burger Kingin. En. Ja mä kävelin siitä ohi. Arvatkaa, kuinka pitkä jono siellä oli. Tuli ihan pitkä. Mä olisin varmaan seissyt siinä tunni. Ehkä mä siellä, kyllä mä siellä Burger Kingissäkin käyn. Pakkohan se on. Onneksi tuli Helsinki eikä minnekään Turkuun. Ei Turussa mitään vikaa, mutta... Ja niin siis Twitterikin, se on oikeesti tumm. Se on vaan räjähtänyt, kun sieltä tulee tai oh my god, hyvin Burger King. Instagram, oh my god. Kattokaa tätä purilaista. Oh my god, tää limu on niin hyvää, koska se on Burger Kingin koki. Siis onko siinäkin jotain eroa? Eli jos te olette mun kanssa samaa mieltä, että nää uusi pikaruokaravintola ei niinku... Siis ei siinä ole mitään järkeä niinku hypettää sitä noin paljon. Mut se olisi sitten moro.